voisi olla yksi kartas, joka voi avata sen katsantokartan siihen, että me ollaan kumminkin luonnon osa, ihan kun on myös kannabis. Mä uskoisin, että tässä työryhmässä on kuitenkin yhteensä niin kuin 100 vuoden kokemus siitä, miten tämän takia ja kannabista suorassa lähetyksessä. Kun tietää, miten myrkkä toimii, niin silloin se asia nimenomaan hautautuu. Tämä on myrkyllinen, eikä tämä tarvitse pelätä. Okay, so.